Tänään me mennään käymään Tapiolassa. Tapiolaan on valmistunut nyt viime toukokuussa uusi toimistotalo ja sinne meillä on kesällä jo asiakkaita muuttanut sisään. Siellä olisi vielä pari tilaa vapaana ja ne mä haluaisin tänään esitellä teille. Tulkaa mukaan! Tässä juuri ihailin ikkunasta noita Tapiolan kissankorvataloja. Tämä 4. kerroksen tila on joko yhden käyttäjän koko kerroksen tila, tai tämä on myös jaettavissa 2 käyttäjälle suunnilleen puolesta välistä tätä tilaa. Huonejakoja, Teams-huoneita, neuvotteluhuoneita voidaan rakentaa tänne käyttäjän toiveiden mukaisesti. Nyt me ollaan täällä Tapiolan Tuulten Ristin 5. kerroksessa ja tämä on ehkä näistä tiloista se kaikkein hienoin. Täällä on korkeat tilat, valoisat ikkunat ja tosi vehreät näkymät. Tuulten Risti on aivan palvelujen äärellä. Vieressä on ainoa kauppakeskus, alla kulkee merituulentie, bussiterminaalit ja metroasemat tulee ihan äärelle. Nyt olemme Tuulten Ristin ravintolan terassilla. Tuulten Ristiin tulee tosiaan ravintola, jossa pääset nauttimaan makoisan lounan tai jäämään vaikka afterworkille työpäivän jälkeen. Uudet toimitilat on aina vastuullisesti rakennettu. Myös Tuulten Ristille on haettu LEED Gold-sertifikaattia. Ihastuitko Tuulten Ristiin? Niin minäkin. Täällä on tosiaan pari tilaa vielä vapaana. Ota yhteyttä, sovitaan yksityisesittely. Yhteystiedot löydät tästä.